Kitsas on suomalainen avoimen lähdekoodin kirjanpito-ohjelma, joka toimii Windows, Mac ja Linux-tietokoneilla. Tällä videolla luomme yhdistyksen kirjanpidon. Valitaan ensin aloitusnäytöltä uusi kirjanpito. Ensimmäisenä valitaan, tallennetaanko kirjanpito omalle tietokoneelle vai Kitsaan pilveen. Omalle koneelle tallennettaessa ohjelman käyttö on täysin ilmaista. Tosin sinun pitää itse huolehtia kirjanpidon varmuuskopioimisesta, koska jos tietokoneesi hajoaa tai tiedosto vahingoittuu, voit menettää koko kirjanpidon. Kitsaan pilveen tallennettaessa kirjanpitosi on helsinkiläisessä konesalissa. Koko palvelin varmuuskopioidaan joka päivä. Kirjanpidolla voi olla monta käyttäjää ja saat käyttöösi joukon lisäominaisuuksia. Valitaan tallennuspaikaksi Kitsaan pilvi ja mennään eteenpäin. Jos et ole käyttänyt aiemmin Kitsasta, kannattaa yleensä ensin opetella ohjelman käyttöä erillisellä harjoituskirjanpidolla. Me luomme nyt kuitenkin todellisen kirjanpidon. Kitsalla voit tehdä kirjanpidon myös yritykselle tai asunto-osakeyhtiölle, mutta me teemme nyt yhdistyskirjanpitoa. Ja nyt päästään syöttämään yhdistyksen perustietoja. Yhdistyksen kaikki perustiedot kannattaa syöttää jo tässä vaiheessa, myös Y-tunnus ja tilinumero. Näitä tietoja pääsee toki muokkaamaan myöhemmin. Tilikartan laajuus määrittelee, kuinka iso osa tilikartan tileistä näytetään käyttäjälle. Tätäkin asetusta voi muuttaa myöhemmin. Voit myös valita näytettäviä tai piilotettavia tilejä tai lisätä omia tilejäsi. Aiemmalla ohjelmalla on tilit pidetty vuoden 2019 loppuun saakka, ja Kitsaan kanssa aloitetaan vuoden 2020 alusta. Yhdistyksen tilikautena on vuosi. Jos pitäisimme laajaa paperista kirjanpitoa, olisi ehkä käytännöllistä käyttää montaa tositesarjaa, jotka jokainen laitetaan omaan mappiinsa. Koska me aiomme tallentaa tositteet sähköisesti, voimme käyttää tositetunnisteena tilikausittaista juoksevaa numerointia. Jos tallentaisimme kirjanpidon omalle tietokoneelle, kysyttäisiin tässä välissä, minne kovalevyn hakemistoon tiedosto tallennetaan. Nyt olemme valmiit luomaan kirjanpidon. Pienen hetken kuluttua kirjanpitosi on valmis. Voimme viimeistellä asetukset, tehdä tilinavauksen ja aloittaa tositteiden syöttämisen. Jos loit kirjanpidon harjoittelutilaan, voit yläpalkin avulla matkustaa ajassa ja päästä siten vaikka kokeilemaan sitä, että miten ohjelma opastaa tilinpäätöksen tekemisessä, kun tilikausi on lopussa. Jos olet käyttänyt kitupiikkiä, voit ohjatun toiminnon avulla tuoda kitupiikillä pitämäsi kirjanpidon suoraan Kitsaaseen.